tämän päivän biisi on myös tältä levyltä. Se on biisin Blues Gone Wrong intro. Ja se menee seuraavalla tavalla. Joo, eli kyseessä on tämmönen lähestulkoon perinteinen blueslikki, mutta muutamalla twistillä. Eli hitaasti se menee, tai hitaammin se menee tällä tavalla. 1, 2, 3, 4. Elikkä siinä on fourth fingeringiä. Eli soitetaan sama sävel vierekkäiseltä kieltä. Ja kromatiikkaa lopussa.